Fucking animal. Sitten juhlan kunniaksi täyden lastin hain. Korkeammalle vaan. Niin siitä niin. Turhaan liioin kainosteltu lain. Pullo kiersi ringissä ja ihmisteltiin vain. Ei tippa tapa ja ämpäriin ei huku. Päästyihin antaa mennä vaan. Siinä on tämmönen turvavyö ja patti ja nyt olisi tarkoitus mennä tänne puskaan aika helvetin luja. Tää on meidän turbokärry. No, pelottaa. Jätkä. Siis asianmukaiset turvavyöt. Niin aina. pitää, niin. Harmi, että se on väärin. Kuppipenkki. Kuppipenkki, vittu. Noniin. Noniin, polta nyt se ja sit mene. Noniin. Kato ettei tuu autoi. Ei vittu. Noniin, nyt mä yritetään uudestaan. Noniin. Pats. Sinne tämä. Suoraan puttu. Ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa mennä vaan. Kaikkihan me täällä ollaan pieni hetki vaan. On aivan turhaa mammonaa näin. Kiitostuolissa istuu. Ja sinua muistelen. Muistin sillä luistimilla. Kesän kauan sitten syksyksikään. Olala! No loistava. Nyt johustaa. Mä en aina tuossa on se hieno kikki vielä, pitää mennä pakkaan. Vittu tää oli ihan. Nyt iskää. Nyt joo. Ei se tuo näin jalka. Käännä se toisinpäin ja sit hyppää. Ei se noin. Ei se kyllä se nyt on kulma ihan täysin. Toistepäin. Se menee tätä lasinpäin. Vähälle kohti. Se keskellä. Oli siinä. Kyllä se ihan hyvä tulee. Kun aina muistoissani uudestaan vieresi oikaisen. No nyt tämän kultapaikan Markus tulee täältä näin. Kiikalla alas. Voi vittu, mikä on hätänä? Mikä? Älä itke! Mitä? Kyrpä! Tää pulkka kohtaa kylpyssä. Niin saa muuten minä. Mut mihin mä voisin mennä? Saako tämmönen ahkio saatana? Ai vittu. Ai saatana. Ai vittu ja. Ei siinä riitä kohta. Mitä? Joo. Se on kuvannut se koko ajan. Ei se mitään haittaa, kyllä se siitä selviää.
Kato, voit vähän siihen niin, jos päästiin. Se oli vitu hyvä. No niin, vedä se joku hieno merkki. Kuvaa notski. Kaala nyt siihen maasta heitä. Kuvaa notski. No siihen niin siihen paikka, missä äsken oltiin paikalla. Vittu jäi. No niin, nyt vedät tuohon notskiin. Kyllä lähtee hyvin. Kyllä on hyvää tavaraa tää. Joo, nyt ehkä pojat riittää jo. Kunnolla saatana. Vielä enemmän. Kunnon torkku siellä. Tää on vähän härski. Tää on vähän äsken vanha. Haluatko joku hakea mun jotain juotaa? Ei voi tää juotaa tarvitse. Se on herkuisen näköinen vanha. Se on herkku. Tai se on haukku. Vittu hetero. Haukka siis niin hyvä jo. Onko hyvä? Joo, vittu hyvä. Tässä on valmistussuoja. Ei saada. Sinappi ja banaani. Kuusi kertaa. Hyi. Ei lopeta vois kuvata. Jaakko, katso tänne päin. Tää tulee kas tyhmiä. Tyhmä mitä.